Joo, eli tervetuloa minunkin puolesta tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen. Siinä. Ei. Se. No niin. Ja tänne johtamisen RAI-seminaari Hyvä mieli ja toimintakyky. Ja ihan aluksi ihan muutama sana tästä meidän Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta. Eli meidän toiminnan painoalueita on hyvinvointiyhteiskunnan kestävyys, eriarvoisuuden vähentäminen, muuttuva sairauksien kirjo ja terveysuhkiin varautuminen ja palvelujärjestelmän muutos. Eli semmoiset on juttuja. Me tehdään paljon tutkimusta ja kehitetään tosi paljon. Meillä on viranomaistoimintoja ja kaikenlaisia tiedonkeruita. Ja me tuotetaan erilaista tietoa terveydestä ja hyvinvoinnista, palvelujärjestelmästä, annetaan useille asiantuntijatukea, hyviä toimintamalleja, tehdään seuranta- ja analyysivälineitä. Ja sitten kehitetään koko ajan uusia tapoja hyödyntää erilaisia tietovarantoja. Ja me toimitaan sen takia, että päätöksenteko perustuisi tutkittuun tietoon, eli siinä on keskeistä ennakointi, valmistelu, päätöksenteko, ohjaus ja toimeenpano ja seuranta. Eli me tehdään kaikenlaista tämmöistä niin kuin talona. Ja organisaatiosta en rupea käymään tätä sen kummemmin läpi, mutta meillä on 5 osastoa ja me ollaan hyvinvointiosastolla täällä iäkkäät vammaiset ja toimintakykyyksikössä. Ja meillä on ihan uusi pääjohtaja, Markku Tervahauta, joka aloitti 1.1. ja nyt vauhdilla uudistaa talon strategiaa ja tehdään yhdessä arvoja ja kaikenlaista uutta jännää, mitä siitä sitten tuleekaan. Ja sitten ihan muutama sana vielä tästä hyvinvointiosastosta. Eli me tuotetaan seurantatietoa hyvinvoinnin eri osa-alueista. Tulkitaan seurantatietoa väestöryhmittäistä kehitystä ja erityisesti meillä tämä yhdenvertaisuuden näkökulma on tämä juttu. Ja sitten hallituksen kärkihankkeita, mikäli niitä taas tulee, tiedän millä nimellä ne seuraavassa hallituksessa on, niin usein ollaan näitä tehty. Ja arvioidaan erilaisia sosiaalisen osallisuuden toimintamalleja ja sitten annetaan tosi paljon asiantuntijatukea säädösvalmisteluun ja mahdollisesti sote-arviointiin ja hyvinvoinnin edistämiseen. Eli semmoista, pysytään kuulolla. Tässä on nämä meidän pääviestintävälineet ja nyt tietysti tässä on vielä tuohon lisätään tämä THL-ikääntyminen. Mutta sitten vielä muutama sana ihan tästä aiheesta, hyvä mieli ja toimintakyky. Jos ajatellaan, että näissä valtakunnallisissa linjauksissa ollaan nyt aika pitkään alleviivattu ikäihmisen hyvinvoinnin ja toimintakykyä sekä kotona asumisen tuen keskeisyyttä. Näiden lähtökohtana on ikäihmisten erilaiset tarpeet, voimavarat ja kattava palvelujen ja väestön hyvinvoinnin terveyden nykytilan analyysi sekä näiden toimintaympäristön muutosten ennakointi. Ikäihmisten toimintakyvyn ja kotona asumisen tukeminen edellyttävät toteutuakseen hirveän monia asioita. Tarvitaan ennaltaehkäisevää ja ennakoivaa toimintatapaa toimintakyvyn heikentymisen ehkäisemiseksi ja hidastamiseksi, hyvää ja kattavaa toimintakyvyn arviointia, monien toimijoiden välistä yhteistyötä, huolellista ja systemaattista seurantaa sekä nopeaa reagointia tilanteessa tapahtuviin muutoksiin. Ennen kaikkea tarvitaan toimintakyvyn ja palvelutarpeen kokonaisvaltaista tarkastelua, jossa otetaan huomioon toimintakyvyn eri ulottuvuudet, mitattu ja koettu toimintakyky. Fyysisen toimintakyvyn ja kotona pärjäämisen kysymykset näyttävät yhä edelleen jättävän varjonsa usein psyykkisen hyvinvoinnin ja mielenterveyden tarkastelun. Ikääntyvän ihmisen mielenterveys rakentuu mielenterveyden edistämisestä, häiriöiden ongelmien varhaisesta tunnistamisesta sekä sopivasta hoidosta, siinä missä nuorempienkin. Pitkä eletty elämä, että ikääntyminen itsessäänkin vaikuttaa mielenterveyden ongelmiin ja oireisiin ja niiden ilmenemistapoihin. Mielenterveys on myös uusiutuva. Arkielämän pienet myönteiset kokemukset lisäävät mielenterveyttä ja pikkuharmit
kuluttavat sitä. Mielen hyvinvointi on mahdollista vahvistaa. Siinä on kyse arkisista asioista, ilon ja voiman lähteistä, kun elämä haastaa. Ystävyyssuhteet, fyysisen kunnon, ylläpitäminen, harrastukset ja kulttuuri tarjoavat siihen hyviä ja koettuja ja todettuja keinoja. Silloin kun iäkkään omat voimavarat eivät riitä, tarvitaan läheistä ja vapaaehtoisten lisäksi ammattilaisten apua. Ihminen tarvitsee toista ihmistä kaikissa elämänvaiheissa. Ihmisyys toteutuu parhaiten yhteisyyden kautta. Vappu Taipale on joskus määritellyt hauskasti ikääntyvän mielenterveyden ravintoaineet tai ravinteet. Ja ne ovat liity, koska ihminen tarvitsee toista ihmistä. Liiku, se mahdollistaa itsenäisen suoriutumisen. Opi, joka päivä opitaan jotain uutta. Naura, ilo syntyy ihmisten välillä rakastavana ja hellänä. Anna, parhaat lahjat ihmiseltä toiselle ovat kannustusta, kiinnostusta ja kuuntelua. Ja näiden vapun ohjeiden mukaan toivotan teille oikein hyvää seminaaria tänään ja varmasti ainakin oppiminen ja liittyminen ja toivottavasti vähän iloa ja antamistakin täällä tapahtuu. Kiitos.